Morjesta! Terveiset aurinkoiselta Kuivassuon motocross-radalta Raumalta. Täällä ajetaan 28. päivä tätä kuuta, viikko heti juhannuksen jälkeen, 3. motocrossin SM-sarjan osakilpailu. Ja ollaan tekemässä vähän kisa-ennakko-video. Mun vieressä on MX2-luokan paikallinen raumalaiskuljettaja Valtteri Koskinen. Valtteri, kotikisat tulossa, pitkä armeijan leirikin taustalla, sieltä tänään saavuttu. No, aurinko paistaa, hyvältä varmaan maistuu. Joo, hyvältä maistuu, että reservin aurinko alkaa jo pikkuhiljaa kanssa paistamaan ja innolla odotan kyllä kotikilpailua. Miten nyt ajatellen kotirata, kotikilpailu, millä mietteillä sä nyt lähdet puristaan MX2 tiukkaa sarjaa ja millainen tää sun kotirata on? Hyvillä mietteillä lähden kyllä kotikilpailu, että paljon on tullut tahkottu täällä. Et rata on aika yksilinjainen, että lähtö merkitsee kyllä paljon täällä. Aika vaikea tai haastava päästä ohi, että lähtö tulee merkitsemään paljon täällä. Mikä SM-kunnossa tää rata, niin mihin aikaan täällä pitäisi rinki mennä? 1-4, sanotaan 1-4-5, 1-4-6. Okei, tää kuulostaa lupaavalta. Jätkällä on kyyti kovaa, kyyti on kylmää. Ei muut kuin kiitti haastatteluista ja tsemppii isosti kesän. Joo, kiitoksia. MX1-luokan tällä hetkellä kokonaistuloksissa, kokonaispisteessä 3. oleva Rauman Joni Roos. Joni, ollaan täällä aurinkoisella Rauman radalla ja millaiset mietteet sulla on tästä radasta? Kotirata on ollut monta vuotta. Mä oon varmaan 10 vuotta tahkonut tätä. Nyt onneksi suunta käännetty, niin on hiukan tullut mielenkiintoa lisää tähän. Ihan normi tämmönen kovapohjainen rata, ihan suht hyvät hyppyrit. Ehkä hiukan tarvitsisi olla hiekkaa vähän noissa kurveissa. Ettei olisi niin liukkaita, mutta ihan jees. Vähän liikaa ehkä joskus täällä ajellut, niin hiukan niin semmonen tekisi mieli vähän jossain muualla käydä reenaassa. Pakko tätä nyt on hiukan hiota, kun ne tosissaan seuraavat SM jotain täällä. Niin. Valtteri tuossa äsken aikaisemmin niin lupaili vähän aika-ajoihin haamuaikaa ja mieli tosiaankin kotikisassa totta kai podiumille. No sulla ei varmaan kovin kauas omat ajatukset noista Valtsunkaan ajatuksista voi mennä vai mikä on miete? Ei tosissaan. Et nyt noi eka tässämät, mitä tuolla ajettiin Imatralla, niin oli niin hukassa niin kaukana. Ja nyt Kuopiossa hiukan pääsi ehkä itteni enemmän sisälle, mutta silti oli se sekka 1,5 per nopein kierros, niin siihen Ludde ja Henu, että kyllä tänne nyt lähdetään voittaa, se on ihan sanomattakin selvä. Että Henu varmaan menee täällä lujaa, se osaa kovalla aika hyvin syöttää ja Ludde on joka paikassa kova, mutta voittoa lähdetään täältä hakemaan ihan ehdottomasti. No mutta sehän kuulostaa just siltä, miltä sen pitääkin kuulostaa ja meidän puolesta niin kuin kiitti haastatteluista, kiitti näistä vetäsyistä tuossa radalla ja tsemppii kovasti kisoihin. Joo, kiitos.